sieltä tuli sitten elukolle vähän ruokkoa tilattua. Siinä on noille riekyille 4 kilon säkki ja sitten on sillä Bruunolle possunkorvia ja luita. Sitten on linnulla jostain vitua. Mitähän liei. Sitten tuli Bruunolle vielä tuo 20 kilon säkki ruokkoa. Annetaan Bruunolle siitä possukkoa. Tassu. Jui. Toinen tassu. Toinen tassu. Annapa tuo tassu vielä. Annapa vielä tuo tassu. Vielä tuo tassu. Vielä tuo tassu. Jui. Munakkiko sulla tuossa sillä seisoo ja vilikko? Niin. Ui. Joo, sieltä tuli nyt. Sieltä tuli toiset kuulokkeet. Kuulokkeet nyt. Saksasta ja nehän on ihan samanlaiset Roentrit. No niin, lähettäpäs hakemaan tuas niitä tarroja. Uus satsi ja TKD:ltä ja teipparit.com. Sehän näkyy introsakkise näihin poikien firman osoite, niin voi käydä tutkimassa, että ne kyllä osuu ne pojat tehdä, että ammattitaito on löytty. Ja tummennukset ja kaikki tuommoiset edellisen Pemarin tummesin lasit siellä, niin ne tummennukset on sitten semmoiset, että siitä ei mitään ilmakuplia ei tosiaankaan löydy niistä hommista. No niin, nyt on tuossa tarroja uusi satsi ja meillä pojat oli tuossa tehnyt. Pojat oli pyörättänyt erään tarroja ja TKD:n pojat, niin kyllä ne pojat osuu näitä tehdä. Iso kiitos tuossa pojille sponsoroinnista. Mainostoimisto TKD. Teipparit.com. Joo, nyt on vieraslinja laitettu tuohon kuntoon ja se on siellä ja sijävin tuossa tuon vieraslinjan nyt kuntoon ja se on sillä valmiina siellä ja sitten kun mahdollisia vieraita jos ottaa ja näin ja tämähän on koko ajan tämmöstä kehittämistä eteenpäin tämä radioharrastussiin, niin koko ajan voi kehitellä uusia juttuja tuolla. Mutta nyt on pääpiirteet, että niin tärkeimmät jutut on kasassa ja näin, niin eihän siinä mitään, kun porskuttelin lovua. Huomenna ei varmaan sitä radiota, aina niinhän minä sanon viimessiin ja sitten ne parit, kuuluisat parit otin kuitenkin, mutta en minä usko, että huomenna, mutta jos sitä on, niin aina tullut kyllä ilmoitus, jos on sitten, jos mien muuttuukin tuossa. Ja tullutkin semmoinen, että parit haluaa otto, niin kyllä sitä ilmoitus aina tulee. Eli nyt kun on se kilippalo, että se piirustushomma, niin minä päivitin sitä sen verran, että nyt saa sitten tuonne. Niin minä päivitin sitä nyt sitä kilippalua sen verran, että tänne YouTube, niin joka tekee tuon hienomman kansikuvan, niin se sille lähtee 5 tarroa sitten. Mutta se pitää olla sitten graafisesti jo hienosti tehty, että ei mitään painttisöherryksiä. Se pitää olla vähän tuohon tyyliin, mutta ei se samanlainen tarve kuin tuolla. Mutta käyttäkää nyt mieleen. Kyllähän nyt jokainen tietää, kuka noita tekee. Kyllähän nyt semmonen, joka graafisesti osaa tehdä niitä älyä se, että mikä se pitää, minkälainen se pitää olla, että ei semmoinen, että elikkä lähettäkö niitä tuohon taastakuvahomma, niin, tai tuohon bannerihomma, niin
Leikkiä siihen lähettäkö mitään panttitöheryksiä, kun ei ne oo. Ja siinäkin piirustushommassa niin parhaiten pärjää ne, jotka itse on piirtänyt sen käsille ja sitten ottavat valokuvaan siitä. Siinä kuitenkin yritettä. Ei näitä, niitäkin on paljon tullut, että niitä on nyt paljon tullut, että otetaan joku kuva netistä, missä on koira ja siihen koira niin liitettä minun pieä. Ja sitten kirjoitetaan pottukoira. Eihän se mikke piirustus oo. Vähän yritystä nyt, vittu. Tarroja on jaossa tuolla nyt, mutta nyt vähän pikkusen yritystä nyt siihen homma. Ei nyt niin helpolla, että nyt joku liitettä joku pää vai johon, niin. Muutamia semmosia piirustuksia on tullut nyt, jotka on käsin piirretty ja otettu kuvaa siitä vaan. Niille lähtöä kyllä, ne on vahvolla nyt. Pommiko tuo on? Ei tuo teijä? Kukas vittu se tämmösen tänne? Kepaprulla. Otakkehän sitä. Turpa kiinni. Otitko sinä? Otakkeen toiset. No nyt on tarve. Tänne on joku tämmösen tuonne. Katsotaan tuossa mikä tämä on. Joo, sinne on joku tuonne niin. Mitäs tämä on? Tämähän on lähevettä. Mineral water. Ja tämmösen hirveeseen folio on kierrinyt tämä. Täällä on mopoja ja tuolla on mopoja. Käydäänpäs kahtomassa. Niin, että eikö sä missä kaapissa se sitten? Siellä on monkey boy. Onko se viritetty? Ei. Siellä on pojilla tutka. Poliisi, minne sinä meet? Poliisi, mitä sinä teet? Ei vitun poliisi! Ei vitun poliisi, perkele! Ei vittu! Elikkä ensi viikon lauantaina 12. päivä, niin silloin minä tulen sinne Kajaaniin. Kajaanin torille. Sillä on kuulemma 2 toria. Suupolis puhui jostain 2 torista, mutta tullaan nyt. Katsotaan nyt, että mihinkä sinne tullaan sitten, saatana. En minä tiedä, montako toria siellä on. Mutta jonnekin torille nyt, mitä siellä on, niin tullaan. Minä tulen sinne niin 2. Kello 14.00, niin ensi viikon lauantaina Kajaanissa. Ja siellä on tarroja sitten livenä jaossa. Trukkee sinne. Katsotaan nyt, että onko siellä kaikkea Kajaanissa. Kajaanissa kun mä oon niin paljon niitä katsoja, niin käydäänpäs kahtomassa paljonko niitä siellä on. Vai onko kaikki niin ujoja niin kuin Zubels, ettei uskalla. Mutta ennen sitä miittiä, niin minä käyn Zubelsia kairaamassa persissä. Näin. Zubels, varaudu. Käy ostamassa vaseliini valmiis kaikki. Pottu tulee ensi lauantaina. Varaudu.